Äänitaiteen pankki perustetaan sen takia, että me halutaan koota yhteen äänitaiteen kenttään, nostaa sieltä merkittäviä tekijöitä ja teoksia esiin ja edesauttaa promotoida tätä kenttää. Tämmöistä konseptia ei ole olemassa. Me lähdetään Suomen kontekstista liikkeelle, mutta nyt heti jo alkuvaiheessa tämä on saanut erittäin hyvää palautetta muualtakin päin Pohjoismaita ja siksipä me laajennetaankin tämä hanke pohjoismaiseksi. Me halutaan viedä eteenpäin äänitaidetta, koska sitä tehdään paljon tänä päivänä. Vuosi vuodelta yhä enemmän äänitaidetta syntyy, mutta ei ole sellaisia instansseja olemassa, jotka keräisivät ja kokoaisivat tätä aktiviteettia yhteen. Ja sen roolin äänitaiteen pankki tulee täyttämään. Pankkiin tulee hyvin erilaisia teoksia. Meidän on tarkoitus pyrkiä kattamaan äänitaiteen kenttä laajasti, eli me ei haluta rajata ilmiöitä ulos. Sinne tulee installaatioita, sinne tulee esittävää äänitaidetta, estetiikka on, teknologia on avoin. Ja äänitaiteen juuria voidaan kaivaa hyvin monista traditiosta. On esittävää äänitaidetta, jota tehdään konserteissa. Sitten on ääniperformansseja, joka tapahtuu enemmänkin kuvataiteen konteksteissa galleria- ja museoympäristöissä. Sitten on installaatioita, jotka myös tapahtuu galleriaympäristössä. Äänitaiteessa on myös sekin mielenkiintoista, että jotkut teokset pohjautuvat ihan rehellisesti siihen tiettyyn ääni-ilmiöön sinänsä, mikä on seurasta jostain prosessista. Että sitä ei pyritäkään kaunistelemaan. Äänitaiteen pankki on suunnattu ihan kaikille kiinnostuneille. Yhtä lailla se on taiteilijoille kanava saada omia teoksiansa esiin ja myös saada teoksia leviämään eteenpäin. Eli myös kuraattoreille tämä on tärkeä elin. Eli he voivat tsekata, että mitä Pohjoismaissa tehdään, minkälaista äänitaidetta syntyy. Siinä on myös kauppaosasto, eli kaikki kiinnostuneet voivat mennä tutustumaan kaupan antiin, katsoa, että minkälaisia teoksia siellä on tarjolla, voivat kuunnella niitä ja tehdä myös ostoksia. Eli tämä palvelee kumpaankin suuntaan, niin tekijöitä kuin myös tavallisia kuluttajia.